Hyvää huomenta aamukatsoissa lukijoita Indresin kuulijat. Palataan taas Aamari liveen kesätauon jälkeen. Tässä mun istuu vielä sanonytikko Joni Grönqvist, mä jotain puhua Elisan tuloksesta tällä videolla. Tosiaan Joni, Elisan tulos tuli viime perjantaina. Kurssi laski 9%, eli markkinoille ihan täynnä maistua. Tulos ihan pähkinänkuoressa. Tulosrivien puolesta osui omiin ja markkinaennusteisiin. Markkinakommentitkin oikeastaan oli linjassa odotuksiin. Nyt nämä operatiiviset parametrit, niin niissä alkaa niin kuin, tai näkymään nyt tai on oikeastaan näkynyt muutaman kvartaalin jo tämä niin kuin kova kilpailu, operatiivisen parametrisen positiivisen kehityksen hidastumisena, tai että se on tasasta tällä hetkellä. Mitä nämä operatiiviset parametrit tarkoittaa käytännössä? Mitä mittaria pitäisi siis katsoa? No, tähän on katsonut ehkä kolmea mittaria, jotka on niin kuin keskeisiä, mitä katsotaan. Eli tämä käyttäjän keskimääräinen laskutus, niin se on hidastunut. Se kasvu, ja se on niin kuin tasasta tällä hetkellä. Mobiililiittymän vaihtumus. Se on oikeastaan lievästi positiivinen tavallaan, että se laski aika voimakkaasti, mutta se on edelleen korkealla tasolla. Kolmas asia, mitä katsotaan, niin mobiilin palveluliiketoiminnan liikevaihto, niin se oli enää, tai vain 1,6%, kun yhtiön keskipitkän aikavälin tavoite on 3-5%, missä se myöskin on ollut viimeiset pari vuotta, oikeastaan melkein siellä haarukan yläpäässä. Okei, eli tämä paljon puhuttu kilpailun kiristyminen alkaa oikeasti näkymään kunnolla. Miten sitten yhtiön ohjeistus, kun mä luin itse sen tulostiedotteen, niin mun näytti hirveän positiiviselta, ja loppuvuoden näkymät oli hyvät, mutta se ei näyttänyt markkinoille silti maista. Joo, tai ohjeistushan on aikaisemmin ollut, että se on, tai on vieläkin, että se on samalla tasolla tai hieman parempi. Markkinathan odottaa jo nyt pientä kasvua, 3-4% kasvua. Eli tavallaan, tai itse odotan, että varmaan tulee H2:lla nähdään ohjeistuksen nosto. Mutta just tämä, kun markkinatkin odottaa sitä jo, niin se ei tavallaan pitäisi olla yllätys kenellekään. Aivan. Miten sitten ollaan oltu kesälomilla ja ruskettumassa ja metsätöissä, niin case pitkällä välillä onko muuttunut mihinkään? Ei ole. Ei ole. Sama osinkolinko siellä. Sitten ihan vielä, varmaan monihan omistaa useampia operaattoreita. Meiltä Suomessa löytyy myös Telia ja DNA, niin DNA myös laskee aika voimakkaasti. Tietysti kun nämä syö samasta kiposta, niin miten tämä tulos niin kuin vaikuttaa suorituksiin näiden julkaisuihin, mitä tulee myöhemmin? No DNAta en halua kommentoida, tai se ei ole seurannassa, niin ei kommentoida sitä, mutta sanotaanko, että Telia, niin Telialle Suomen markkina on kuitenkin suhteellisen pieni, ja tämä ei vielä, ja he on ehkä ne, jotka tavallaan tulee tänne enemmän ja ehkä lisää sitä kilpailua täällä, että he on ehkä, just jos miettii nyt niin kuin mielenkiintoista nähdä vuoden toisella puoliskolla, kun nämä Liiga-TV-oikeudet, että paljonko he alkaa niitä markkinoimaan ja paketoimaan ja miten se vaikuttaa tuohon kilpailukenttään, tai varmasti tulee hieman koventamaan sitä kilpailua edelleen tai pitämään semmoista virettä yllä siinä. Joo, mutta Telialle Suomen paino niin pienehkömpi, että sillä joo, just näin, että Ruotsin markkina on se niin kuin yli puolet tuloksesta, ja sitten on Suomea ja Baltiaa vielä siinä, niin se on aika, tai ei se pieni ole, mutta suhteutettuna näihin kahteen, jotka on pääasiassa suomalaisia peruleita, okei, Elisal on myös Tallinnaa, niin, mutta, tai Viroa, suhteellisen pieni, kyllä. Joo. Kiitos, Joni, hyviä kommentteja. Kiitos. Käykää lukea yhtiöraportti indres.fi, jos olette premium-jäseniä, jos ette vielä ole, kokeilkaa esimerkiksi kuukausimaksutta näin tuloskauden kunniaksi. Tässä vaiheessa meidän puolesta kaikille oikein hyvää päivänjatkoa. Muistakaa käyttää aurinkorasvaa, tuolla on pahtava helle ulkona. Hyvää päivänjatkoa ja viikon alkua.